Hei kaikille, tässä on Jane Evgenia ja minun kanava Ilman kasvoja Luonnon helmet. Juhlan hetki, Luonnon helmet kanavalle on tullut ensimmäiset 100 tilaajaa. Olen kiitollinen teille kaikille teidän ajasta, huomiostanne, katseluista sekä etenkin tukauksista ja kommenteista. Kun te katsotte, te tykkäätte ja te kirjoitatte positiivisia mielipiteitä ja kommentteja, tuotatte samalla minulle ilon hetkiä. Samalla se kannustaa minua etsimään ja kuvaamaan vielä hienompia luonnon hetkiä kanavalle. Te motivoitte minua jatkamaan keksimään uusia ideoita ja teemoja minun kanavaa varten. Tahdon yllättää ja ilahduttaa katselijoita jatkossakin. Lisää mahtavia ja iloisia hetkiä ja yllätyksiä on siis tulossa. Samalla toivotan lämpimästi tervetulleeksi kaikki kanavan uudet katselijat, kuin myös ne, jotka haluavat liittyä kanavalle meidän luonnon ystävien yhteisöön. Laita ihmeessä kanavatilauksen ja saat kaikki uudet julkaisut tietoon ja nähtäväksi aina ajoissa. Odotan innolla. Tervetuloa ja kiitos etukäteen. Parhain terveisin teidän Jane.